Moi, mä oon Anna. Mä oon 20 ja mä oon kosmetologiopiskelija. Mä muutin tänne pari kuukautta sitten mun poikaystävän kanssa. Nyt me asumme Espoon keskustassa. Meidän osoite on Kirjanpitäjän kuja 4, asunto 8. Ja mä tykkään tästä alueesta. On tosi kiva talo. Asunnossa on ollut tehty hyvä remontti. Ja on sopivasti tilaa mulle ja mun poikaystävälle. Hän nimi on Jere, hän on 22 ja se on ensimmäinen kerta kun asutaan yhdessä. Ennen sitä me asumme pienessä kaupungissa ja mä opiskelen merkonomiksi siellä. Mulla oli se markkinointi, myynti ja asiakaspalvelu, eli mä osaan käyttää hyvin sovellukset. Mä osaan myös käyttää TikTok ja Instagram. Mä puhun venäjää, suomea ja englantia. Mä voisin tehdä TikTokia englanniksi tai suomeksi tai jopa venäjäksi jos tarvii, niin venäjän kieli on mun äidinkieli, niin sitä mä osaan tosi hyvin. Kiitos kun katsoit tämän videon läpi. Mukava kesä teille ja oli hauska tutustua. Moi moi!